Terve kaikki, mun nimi on Antti Rautavaara, mä oon UNICEFin vesihuolto- ja sanikaatiopäällikkö täällä Nepalissa. Apu on saapunut perille ainakin tähän Dadingin vuorilla sijaitsevaan kylään. Tässä on meneillään vesihuollon perustarvikkeiden, niin sankojen, vedenpuhdistustablettien jako sekä hyttysverkko ja hygieniakitti, joka sisältää kaikki perustarvikkeet, kuten käsienpesun, saippuan, hammastahnaa, hammasharja, pyyhkeitä ja sekä monia muita perushyviä tarvikkeita. Ja kuten näkyy, niin tilaisuus on ihan hauska. Täällä on ollut hymyä, kun on tehty hygienian promootio tai kuinka näitä kaikkia käytetään ja kuinka pitää kädet oikeasti pestä. Kati, sun kyllä fijaa sen. Se, mikä mua yllättää näissä tilaisuuksissa, on se, että ihmisillä on ihan oikeasti hauskaa. Viesti menee perille ja kädet tulee huolella pestyä. Vähentää lapsikuolleisuutta. Tavaraa ei vaan anneta pois, vaan otetaan ylös jokaisen rekisteröityneen perheen nimi. Eli tää menee yksi peruspaketti per kotitalous. Ja siellä joko pannaan nimi paperiin tai sormenjälki painetaan paperiin. Ja kollega Andrew tuossa jakaa paketteja pois. Paikalla on myös Suomen suurlähetystö Jukka Ilomäki, koska UNICEF toimii täällä Nepalissa hyvin läheisessä yhteistyössä Suomen ulkoministeriön kanssa. UNICEFin tuki alkoi välittömästi. Meillä oli varoja onneksi heti käytössä. Me pystyttiin tuomaan hätäaputarvikkeita maahan suoraan. Ja meillä on tällä hetkellä useita kumppaneita, jotka tätä apua toimittaa meidän kanssa perille yhteisöihin eri sektoreilla. Seuraavien kuukausien aikana kaikkein tärkeintä on saada kaikki loputkin apu perille mahdollisimman nopeasti, koska monsuunikausi on jo alkanut. Esimerkiksi tähän kylään pääseminen ei enää kuukauden päästä ole mahdollista. Ja lisäksi koleran riski on koko ajan yhä lähempänä, eli meidän täytyy saada hygienia-apu ihmiselle nyt heti. Tämä kaikki tuki, mitä nyt on saatu tänne perille, on ollut mahdollista teidän takia. Kiitos teille kaikille tästä tuesta.